Täällä on meidän näitä kissoja. Tämmönen Sumi on täällä. Erittäin mukava ja tämmönen mainekuuni kissa. Täällä on toinen mainekuuni kanssa. Toinen mainekuun kissa. Seita. No on tämmösiä aika veikeä kavereita. Aina kun tulee tänne näin, niin tulee heti viereen katsomaan ja nukkuu vieressä aina. Aina mihin sä menet, niin tulee sun perässä. Ne on vähän niinku koiria. Koiria olisi. Niin, no meillä 2 koiraakin. Nää on tommosia ison kokoisia. Kokoisia kissoja. Heti seuraa mitä tekee. Mä lähden tästä pois toisella puolella tuohon tähän meidän isoon mökkiin, mikä 15 neliötä, niin tää toinen mökki on isompi. Tää on ainoastaan tässä toisessa mökissä. Tää kissat on täällä yleensä, ne tykkää olla täällä. Koirat yleensä toisessa mökissä. Täällä ne köllii, mutta ilmastointilaitetkin täällä on mukava viileä.